lyhyesti uraani tässä, niin olen tosiaan sisustusarkkitehti ja huonekalusuunnittelija ja tuossa aikaisemmin tein enemmän sisustuksia. Sitten oli Iskulla pitkään in-house designerina, 2005 on ollut freelanceri ja oma yritys. Ja olen tehnyt laidasta laitaan valaisimista huonekaluihin, valmistalomalleista tarjottimiin ja sitä rataa. Ja olen saanut aika paljon nyt tässä viime vuosina kansainvälisiä palkintoja. Eli aihe oli tämmöinen niin kuin sisältä ulospäin, eli parhaimmillaan tämän talon suunnittelun pitäisi mennä juuri niin, että ikävä kyllä me ammattilaiset arkkitehdit syyllistetään siihen, varsinkin tuossa julkisessa rakentamisessa tehdään niin kuin ensin se ulkopäin hienon näköiseksi ja sitten ruvetaan vähän miettimään, että miten se toimisi sisältäpäin. Tässä omakotitalon rakentamisessa ehkä vähemmän on niin. Tässä on oikeastaan semmoinen aika tyypillinen tämän päivän pohjapiirros, suomalaisen omakotitalon pohjapiirros. Nämä on aika usein tämmöisiä suorakaitteen muotoisia, niin kuin sanotaan, kenkälaatikkomittasuhteita ja tullaan keskeltä sisään. Ja oikeastaan vähän samantyyppistä kuin siinä rintamamiestalosta, että siirrytään tilasta toiseen ja piha muodostuu sitten vaan sinne talon viereen. Se ei sinänsä se talo jatku sinne ulos. Ja tässäkin se oleskelutila, missä aika paljon viettää aikaa, sitten jää yllättävän pieneeksi. Että se on semmoisia vähän negatiivisia piirteitä ja sitten tyypillistä, että on paljon käytävää ja eteistä ja ne on pimeitä. Yleensä kannattaisi miettiä sitä, että kuinka paljon viettää aikaa ja missä ja sitä kautta lähteä sitä, mihin satsaa ne neliöt ja rahat laittaa, koska rakentaminen on kallista ja neliöt on kalliita ja lämmittäminen on kallista, niin vähän silleen jakaa sitä. Eli kun lähtee tämmöistä taloprojektia viemään eteenpäin, niin kannattaisi ehkä ottaa muutamia semmoisia perusasioita, mitkä on tärkeitä itselle ja mitä haluaa. Eli tuossa on muutama vuosi vanha Ilta-Sanomien tämmöinen juttu, missä oli tutkittu, mitkä on semmoisia ykkösjuttuja omakotitalon ostajille. Tässä on myös vanhat ja uudet talot sekaisin, mutta aika lailla pitää edelleen tämä. Me lähdettiin muutama vuosi sitten Herralatalojen kanssa, minä ja mun ystävä Hannu Pikka, arkkitehti, yhdessä rakentaa tämmöistä konseptia suunnittelemaan Herralataloille niin vähän uusilla tilakäsityksillä ja siinä oli paljon uutta kaikkea, mitä vähän modernimpaa asiaa. Mekin tehtiin itselle semmoinen niin kuin mindmappi, missä me katsottiin, että mitkä on semmoisia asioita. Ja samalla tavalla voi tehdä itselle tämmöinen, että täälläkin on kaikkia energiatehokkuutta, varaava takka, tämmöisiä yksityiskohtiakin ja kylpyhuoneen, makuuhuoneen yhteydessä ja niin edelleen. Ja monta semmoista asiaa. Tämmöisen voi tehdä itselle tämmöisen niin kuin kartan tavallaan. Ja siitä voi itse asiassa jatkaa tämmöiseen niin kuin tilaohjelmaan. Eli tästä ei ole vielä pohjapiirros, vaan tämä on semmoinen, missä kans tehdään vähän niin kuin pikkusen visuaalisempaan muotoon tämmöinen kaavio, missä on kaikki ne tilat, mitä tarvii. Tietysti tarvii tietää ne omat tarpeet, mitä haluaa. Ja silloin voi jo alustavasti jotain neliöitä ruveta katsoa. Ja tässä vaiheessa voi jopa niin kuin ilmansuuntia, koska talossa on hyvin tärkeät se ilmansuunnat. Ja miten se avautuu minnekin ja miten aurinko paistaa ja minkälaiset näkymät ja tietysti tontti. Mutta tässä vaiheessa ei tarvitse vielä olla edes tonttia, että voi niin alustavasti tehdä tämmöistä, jonka jälkeen sitten voi tehdä tämmöisiä luonnoksia. Tämä on itse asiassa siitä monia Hannun ensimmäisiä luonnoksia, eli siitä kaaviosta hypätä tämmöiseen ja sitten ehkä mittakaavassa pohjapiirrosta. Tämä ei tarkoita sitä, että sen kuluttajan tarvitsisi olla suunnittelija, vaan se voi tehdä tämmöistä alustavaa työtä, mikä sitten helpottaa, kun tullaan nyt vaikka tänne Herralataloihin. Ja täällä on sitten tietysti ammattilaiset, jotka jatkaa siitä eteenpäin, mutta tämmöinen jo helpottaa huomattavasti sitä työskentelyä. Tämä on niin kuin tosi tärkeä vaihe siinä, että miten ne sijoittuu ne edellä ajatellut asiat sinne tontille. Meillä
aika usein on tosi pieni se tontti, että siinä ei hirveästi ole vaihtoehtoja ja se ajaa tiettyihin ratkaisuun väkisin, mutta sitten tontin muoto ja mitä siellä on näkymiä ja muita ja ilmastoja ja semmoiset, niin aika usein käy sitten silleen, että kun on tuon edellisen vaiheen tehnyt ja siirtää sen tontille, niin huomaakin, että on palattava taaksepäin. Mutta näistä sisäasioista ja toiminnoista se oikeastaan lähtee. Tämä suunnittelu on monesti sitä, että edestakas sahataan ja kokeillaan ja haetaan. Ja sitten taas niin kuin ammattilaiset astuu kuvaan tässä vaiheessa. Mutta niin kuin sanoin, tontit on hyvin pieniä ja miten se piha muodostuu ja mihin ilmansuuntaan, miten naapurit, niin on erittäin oleellisia kysymyksiä. Että meillä valitettavan usein tontin keskelle heitetään se talo ja sitten ei ole semmoista varsinaista pihaa jää siinä. Tietysti kaikki määräykset ja tommoset vaikuttaa myös asiaan, että niitä ei voi ohittaa, mutta siihenkin saa sitten asiantuntija-apua yleensä talonvalmistajalta. No, tämä meidän talo, mitä me lähdettiin kehittelemään sen Hannu Tikan kanssa, niin myöhemmin tuli koko talo nimellä, mutta me lähdettiin kehittämään vähän siltä pohjalta, että miten ne menee ne tilajärjestelyt, miten me voidaan niin noita edellä mainittuja asioita mahdollisimman parhaasti toteuttaa. Ja lähdettiin tekemään tämmöistä konseptia, nämä valmistalot on aina konsepteja, jossa luodaan täällä se perusasetelma ja sitten niitä pitää pystyä varioimaan sitten se asiakkaan tarpeiden mukaan ja tontin mukaan ja hyvin monen asian mukaan. Me lähdettiin tekemään tämmöistä konseptia, että meillä onkin tämmöinen 2 tavallaan perusosaa, jota sitten niistä molemmista on 3 eri kokovariaatiota ja sitten muutamia erilaisia vaihtoehtoja sijoitella niitä toisiinsa nähden. Ja lähdettiin siitä vähän semmoista loft-henkisestä ajatuksesta liikkeelle, että meillä on tämmöinen yksi iso tila. Sinne voisi ottaa keittiön, olohuoneen ja sitten mahdollisesti yhden makuuhuoneen, WC:n, pukeutumishuoneen, vaatehuoneen siihen keskelle. Ja nämä liittyy aika saumattomasti toisiinsa, että ne erotetaan vain jollain liukuovilla. Ja sitten tämä toinen osa on tämmöistä niin kuin sauna, pesuhuoneosaa, oleskeluosaa, jossa sitten hyvin tehokkaaseen pakettiin laitetaan nämä toiminnot. Eli me pyrittiin sillä välttää, että meille ei tulisi niitä käytäviä eikä eteisiä eikä semmoisia, vaan nämä on hyvin niin kuin tehokkaasti nämä neliöt käytössä. Eteistäkään tavallaan ei ole ollenkaan, vaan tämmöisellä kalusteella erotetaan ja liukuovilla sitten näitä tiloja toisistaan. Ja tätä oli S tai M tai L kokoa näitä molempia, eli 9 variaatiota yhteensä. Edellinen oli S plus S, tämä on L plus L. Ja tässä on isommat nämä osat ja autotalli voi sitten liittyä useammalla tavalla tähän. Ja meidän ideana oli se, että on mahdollisimman avoin ja täällä on tämmöisiä näkymiä, täältä tullaan sisään ja sieltä näkee jo heti pihalle. Ja tämä L muodostaa tämmöisen mukavan pihan suojasan. Ja tätä moduulia muuttamalla joko pienempään tai suurempaan suuntaan 1,20 m välein tilaa voi sitten valita minkä koko se haluaa. Siitä on aika monta variaatiota, miten se sijoittuu tuollaiselle pienelle tontille, sitä me tutkittiin kanssa. Ja tuossa on tuommoinen sisäkuva makuuhuoneesta, niin täällä on just tämmöisiä pitkiä näkymiä, eli me saadaan se tila tuntuu avaralta. Liukuovia paljon käytetty, niin niitä voi pitää auki, jos haluaa semmoisen avaran tuntea, sitten kun haluaa yksityisyyttä, sen voi vetää kiinni. Ja tässä on oikeastaan samalla saunan pukuhuone, oleskelu, käytävä, kaikki yhdessä, eli sillä me saadaan ne neliöt kanssa hyötykäyttöön niin semmoiseen niin kuin avaraan. Tässä on keittiöstä näkymä, eli se on hyvin tämmöinen avara, mutta silti jatkuu tilaa sinne olohuoneeseen joka puolelta. Siinä on kevyt seinäraan välissä. Sitä ei pakko ottaa sitä seinää ollenkaan. Olohuoneen näkymä. Meillä oli just samalla lailla, että tuolla näkyy ne ikkunaseinämä jatkaa pihalle sitä tilaa, eli ulko- ja sisätilassa ja niin luonnollisesti rajaa. Me haluttiin tuoda vähän puuta modernilla tavalla
Koskisen näitä sisustuspaneeleita käytettiin hyväksi ja sitten jätettiin rakenteita näkyviin. Tuossa on kuulto käsitelty valkoiseksi, ihan mäntyä tai kuusta. Ja haluttiin, ettei joka paikkaa verhoilla kipsilevyllä. Lähdettiin noita ratkaisuja hakemaan sisältä ja sitten muutettiin ne sitten sopiviksi ulospäin. Ja sitä mukaan rupesi se talon ulkomuoto muodostuu, eli just näin sisältä ulospäin. Ja tässä on katunäkymä. Tämä on itse asiassa mun oma talo. Mä hankin sitten tämän ensimmäisen tämmöisen koetalo itselleni, missä sitten on asuttu nyt 3 vuotta. Katunäkymä oli tämmöinen ja tänne avautuu vähemmän ikkunapinta-alaa kuitenkin, mutta se näkymiä ei sinne sisälle ole niin paljon, että se on suojassa. Mutta sitten sisäpiha on taas tämmöinen, että se avautuu tänne ja tällä mallinen piha muodostaa tämmöisen terassin, mikä kiertää koko taloa ja siellä on aika hyvin sitten eri vuorokauden aikoina erilaisia tunnelmia ja aurinko paistaa aamulla tonne ja siellä on makuuhuone ja iltapäivällä tähän ja illalla se alkaa taas paistaa tonne ja siinä on mukavia tämmöisiä erilaisia hetkiä sitten voi viettää. Tässä oli oikeastaan aika paljon siitä rintamamiestalosta, mutta tiettyjä elementtejä otettu mukaan, mutta sitten sovellettu ikään kuin nykypäivän tarpeisiin. Ja yksi tämmöinen tärkeä asia on sitten valaistus. Meillä oli semmoinen periaate, että me halutaan luonnonvaloa oikeastaan joka tilaan aina silloin kun sitä on. Se toteutuu aika hyvin siinä, että siellä on sauna-osastoa myöten tulee luonnonvaloa, siellä on tämmöiset yläikkunat, täällä oli yläikkunat ja jonkun verran alhaallakin ikkunaa, niin se valo menee sinne silloin kun sitä luonnonvaloa on. Mutta silloin kun käytetään keinovaloa, niin me suunniteltiin tähän tämmöisiä erilaisia tilanteita. Eli tämä koko talo on LED-valoilla toteutettu ja siinä on sitten tämmöinen KNX-automatiikka. Eli siinä oli valmiina ohjelmoitu tämmöisiä tilanteita. Eli tuossa on tämmöinen aika tasainen tilanne, paljon valoa. Ja sitten kun painetaan katkaisijaa ja halutaan tämmöistä tunnelmallisempaa, niin silloin tuolta tuommoiset valonauhat pyyhkii seinää ja nämä jää hämärämmäksi. Ja tämän hyvä puoli on se, että ulkoa ei silloin näe, jos tässä istuskelee, niin selkeästi sisään. Ja sitten siellä oli eri tasoja, himmennystasoja, että sitten kun haluaa ihan tunnelman, niin sitten tämä sama tilanne, mutta himmeämpänä ja sitten tuli vielä sellainen tunnelmallisempi. Ja tämän päivän tekniikka mahdollistaa aika paljon tämmöisiä valmiita tilanteita. Se on oleellinen asia, just se, miten sieltä sitten kun on paljon lasia ja valoa, niin sieltähän näkee sitten taas kadulta sisälle päin, että sekin asia pitää ajatella. No, tämä sähkösuunnitelma sitten jossain vaiheessa tulee, tämä on äärimmäisen tärkeä. Ja täytyy myöntää, että itsekin oman talon kohdalla niin pikkusen siinä tuli semmoista epäonnistumista, että en ymmärtänyt niin paljon kiinnittää huomiota ja jotenkin tämä rakentaminen kun menee semmoisissa sykleissä, niin aina on vähän kiire seuraavaan vaiheeseen ja pitäisi periaatteessa olla jo aika lailla mietitty ne sisustusasiat ja missä päin on telkkari ja miten päin istutaan ja miten se kalustetaan ja koska muuten sähkömies panee tyypillisesti keskelle huonetta kattopistorasiaan ja sitten seinäpistorasioita valtavasti joka puolelle, että se varmasti tulee jostain se. Mutta tämä auttaa, kun olisi jo hyvin aikaisessa vaiheessa ajateltu jo sitä sisustusta. Ja periaatteessa jos lähdetään muutenkin sitä taloa miettimään jo sieltä sisustamisesta ulospäin, niin se jo tulee vähän siinä kaupan päälle. Ja sitten yksi tämmöinen tärkeä asia on sitten tämä huolto ja siivoaminen ja tämmöinen, että miten siellä liikutaan ja mitä materiaaleja valitaan, onko ne kuinka kulutuskestäviä ja miten niitä huolletaan. Et se on itse asiassa aika tärkeä osa kanssa ja siellä voi tehdä sitten isoja säästöjä sitten taas pidemmällä aikavälillä.
No vähän tämmöistä sisustamisen trendeistä, niin mä käyn aika paljon tuolla Milanossa, Kölnissä. Ne on semmoiset 2 maailman tärkeintä ja suurinta huonekalu- ja sisustusalan messua. Ja aika selkeä semmoinen trendi on niin puu. Et se on jotenkin tullut nyt viime vuosina hyvin voimakkaasti ja jopa niin kuin mänty. Ja meillä täällä Suomessahan on paljon sitä, mutta jotenkin semmoiset kevyet ja modernit tavat taas tuolla maailmalla, kun käsitellä sitä, niin tuo jotain semmoista uutta ja raikasta lähestymistapaa siihen puusisustamiseen. Tässä on Karin Viitneesin keramiikko niin kotiateljeesta tämmöinen sisustuskuva. Tässä on oikeastaan aika samalla lailla niitä, että se luonto jatkuu sinne olohuoneeseen ja käytäville ja lasia paljon, mutta sitten myös tuotu puuta, mutta on sitten ihan valkoista sijassa. Tässä on toiseen suuntaan näkymä samasta tilasta, hyvin tämmöinen lämmin, vaikka täysin moderni. Tässä on sitten Olavi Koposen tämmöisiä vähän villimpiä ajatuksia tämmöistä yksityiskodeista, eli tavallaan metsän keskellä asutaan noin lainausmerkeissä. Se on tämmöinen atrium-tyyppinen piha, että se piha tulee sinne keskelle tämmöisenä pienenä. Näiden ratkaisujen huono puoli on se, että ne ei ole taas energiatehokkaita, koska sitä vaippaa se on laajemmalla alueella ja paljon ulkoseinää, niin sen lämmittäminen on tietysti vähän toisenlaista kuin semmoisen suorakaiteen. Mutta liukuovet on yksi semmoinen, mikä on yksi nouseva trendi ollut tässä jonkun vuoden. Ja nyt on tullut ratkaisuja myös tämmöisiin niin kuin ulkoliukuoviin, puisiin. Niitä löytyy kotimaisia, laadukkaita, toimivia. Eli sillä saadaan sitä tilaa just vähän toisella lailla jatkettua tai suljettua. Ja muutenkin meillä on aika pitkään ollut vallalla tämmöinen valkoinen sisustus. Siinä on tosin tullut nyt paljon tämmöisiä tehostevärejä, että on muuten hyvin pelkistetty, mutta sitten voimakkaita väripisteitä. Ja nyt sitä on ruvettu tekemään puulla samaa, että on tuotu sen valkoisen rinnalla tämmöistä pehmeätä lämmintä ja puuta. Ja tässä puussa on taas aika paljon näitä vaihtoehtoja sitten, että se ei tarvitse olla koivua tai mäntyä. Voi olla toki sitä, mutta niitä voidaan sitten petsata tai käsitellä jollain muulla hyvinkin värikkäiksi, joko tummaa tai vaaleita tai harmaata. Ja jos tehdään tummaa, niin se voi olla kiiltävää, silloin se tila niin kuin ei pienene. Eli aina valkoiset, tiedetään hyvin, valkoiset aina laajentaa tilaa ja kylmät sävyt ja tummat sävyt pienentää, mutta sitten kun siinä on kiiltävä, niin se laajeneekin sinne, kun se heijastamalla jatkaa sitä tilaa. Mutta aina kun näitä valitsee näitä värejä tai materiaalia, niin siinä pitäisi olla joku tavoitteellisuus, että mitä haetaan. Eli tämmöiset tummat sävyt tekee siitä intiimimmän jossain sauna- ja pesutiloissa, ne on niinku paikallaan ja ehkä sillä oleskelustilassa sitten vaaleammat tai ihan mitä haluaa, ei ole mitään olemassa oikeaa ratkaisua näihin, että jokainen päättää itse oikein, mitkä on tavoitteet. Mutta tämmöinen niinku veessi, vaalea, tämmöinen erittäin paljon edelleen vallalla tuolla, mitä italialaisiakin katsoo noita huonekaluvalmistajia, niiden kuvia ja ratkaisuja, niin nämä tekee semmoisen, tämä on aika semmoinen perusvarma ja tekee semmoisen vaikutelmasta, että nämä kalusteet ei korostu, mutta se tila korostuu siellä yläpuolella. Ja muutenkin jos pieneen tilaan, meillä on Suomessa aika pieniä tiloja, niin tuodaan jotain voimakasta väriä, vaikka punaista ja pehmeitä muotoja, niin se laajenee ja syö sitä tilaa vielä entisestään. Eli vaaleat, kylmät, suorat muodot taas niin kuin pienentää sitä. Tässä oli oikeastaan mitä mulla on sanottavaa, että voitte ihan mielellään kysyä jotain, jos tulee kysyttävää. Ja sitten tietysti Herralantalon henkilökunta täydentää. Kiitos.